Moikka ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Muistatteko vielä Mailis kahvilan pitäjän? Hänellä on loma ja hän suunnittelee mitä keksisi. Ikinä minulle ei satu mitään jännittävää. Päivästä toiseen samaa kahvilan pitämistä, mutta ei ikinä mitään jännittävää. Onkohan minulla vielä ne tallessa? Joo, taidanpa käydä katsomassa. Mitähän Mailiksella oli mielessään? Voisivatkohan ne vielä olla tuolla, en ole varma. Paras käydä katsomassa. Mailis kiipesi talonsa katolle. En voi uskoa, minä olen säästänyt nämä. Olen ihan varma, että heitin nämä pois. Mailis oli säästänyt vanhat retkeilytarvikkeensa. Tätä ei paranekaan unohtaa. Tulen tarvitsemaan tätä. Ja ei aikaakaan, kun Mailis oli jo lähdössä. Mutta minne hän oli matkalla? Hän oli päättänyt lähteä tutkimaan aluetta, joka oli kaukana Lego Citystä. Jonkin ajan kuluttua hän oli saapunut paikalle. Tässä se on. Tätä voisin tutkia. Onpa mielenkiintoisen näköinen paikka. Mailis ei osannut aavistaakaan, mihin hän oli saapunut. Samaan aikaan Tulivuoren tutkimuskeskuksessa. Tutkijat juttelivat niitä näitä metsänvartijan kanssa. No, nyt on ollut aika rauhaisaa. Mitään keikkoja ei ole ollut. Onneksi sinun ei tarvitsekaan sukeltaa Tulivuoren sisään. Totta, mutta olisihan se nyt ihan mielenkiintoista. Hei, mitäs se oli? Se on havainnut jotakin. Eihän näillä näkymin pitäisi olla Tulivuoren purkauksia. Minähän voisin käydä katsomassa, mistä se oikein tulee, se kun tuli tuolta metsän laidalta. Ja niin metsänvartija lähti selvittämään, mistä kummallinen värinä oli tullut. Samaan aikaan Mailiskin oli lähdössä katsomaan paikkoja, mutta unohti puhelimensa. Vautsi, onpa upean näköinen paikka. Täällä on jotain vanhoja raunioita. Mailis ei voinut aavistaakaan, että hän oli saapunut Delfoi-nimiseen paikkaan. Kaupungissa oli sijainnut tällä paikalla Apollonia-niminen temppeli. Aikanaan siellä oli toiminut yksi vaikutusvaltaisimmista hahmoista, antiikin ajalta, nimittäin Delfoin oraakkeli. Oraakkeli ennusti tulevaa. Mutta tätä hän ei osannut ennustaa, että Mailis päätyisi hänen temppeliinsä. Onpa jännittävä, tuolla on joku kuilu. Mitä tämä on? Voi ei. Silloin maa alkoi täristä. Oliko se maan järistys vai oliko se sittenkin tulivuori? Vaikea sanoa, mutta tulivuoritutkijat olivat saaneet signaalin. Loppuiko se? Ehkä se oli vaan maanjäristys. Ei varmaan mitään sen kummempaa. Samaan aikaan tulivuorikeskuksessa. Näitkö tuon? Tuo täytyy selvittää. Se voi olla jotain vakavaa. Mutta Mailis kuljeskeli huoletta temppelialueella. Paras mennä katsomaan, mitä tuolla on. Tämähän jatkuu. Ehkä löydän jonkun aarteen. Mutta ei hän aarretta löytänyt, vaan höyryä. Mitä ihmeen höyryä täältä nousee? Miten se voi tulla tuolta vuoren sisältä? Niin, Mailis ei tosiaan tiennyt, että tällä vuorella oli aikanaan ollut Delfoin oraakkeli. Tarun mukaan Delfoin oraakkeli hengitti näitä höyryjä. Mutta tiedä sitä, oliko asia niin. Voi kauhea, nyt tämä alkaa sortua. Mitä minä teen? Ja silloin Mailis putosi kuiluun. Mitä kummaa oli oikein tekeillä? Kuinka Mailikselle nyt kävisi? Huomaisiko häntä kukaan? Varsinkin kun hänen puhelimensakin oli jäänyt autoon. Oliko Delfoin oraakkeli palannut? Se selviää seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsot videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään jälleen. Moi moi!